menossa toisen päähän Kemiläinen. Kemiläinen siellä kiekossa ja nyt on Mikuksella paikka ja Tomas Mikus upottaa sinne maalin kattoon rystynoston. Saa tarjoilun sieltä maalin takaa ja ei erehdy näissä paikoissa. Tomas Mikus, joka johtaa siellä Mestiksen maalipörssiä, pistää 16 pörsän tälle kaudelle ja noissa paikoissa hänellä on kyllä herkät kädet, ei jäädy kädet, vaan sinne upotetaan, kun paikka tulee. Ja kyllä Nättinen Nikulle, takaisin Nättiselle. Ja nyt menee hyvin epämääräinen laukaus sieltä. Timo Niemeltä lurpsahtaa todella löysä laukaus yläkulmaan. Voi, näitä tietysti sattuu. Ei ollut maskia, ei ollut mitään. Timo Niemi tuon näki taatusti, että laukaus sieltä tulee, mutta kaikki lasketaan ja pahimmillaan mikä tahansa siellä voi mennä. Miska Humalo ja siellä käväisee jotakin Sorakankaan kanssa keskustelemassa, mutta ei siinä. Yhteen mennään ja katsotaan, että löydetäänkö siihen pahalle etäisyydelle eteensä siinä. Ja sieltä onnistuu Salmio ohjaamaan maali edustalta siniviivalta. Tulee kiekko ja ei onnistu siellä Janne Niva pitämään Mikko Salmion mailaan nyt aisoista, vaan puolestatoista metristä aivan yläkulmaa onnistuu ohjaus ja JYP Akatemia siirtyy 1-2 johtoon. Jari Viukkolakin siellä käy Joonas Kovalta kysymässä. Kiinni. Toivo ja Humalo ja kuitenkin siellä vahvana alivoimakaksikkona onnistuvat pelaamaan reilusti sitä aikaa pois. Ja nyt onnistutaan pelaamaan sieltä Ville Saukolle. Ja Ville Saukko ottaa sieltä nyt mestismaalista, ensimmäisestä uransa mestismaalista, kiekon talteen. Eli tähän mennessä 0+2 ovat olleet Ville Saukon tehot, mutta ei kautta ilman maalia. Ja kyllä siinä pelasi löysästi JYP Akatemia ja unohdettiin omat miehet. Kyllä siellä on pakko puolustaa loppuun asti. Ville Saukko Vaasan Sportin kasvatti tulee ja tinttäsee putken kautta. Ja näin ollaan taas tasalukemissa ja katsomokin herää. Antonen Julius Nättiselle siihen loistopaikka tulee, mutta Niemi torjuu tuon laukauksen. Nyt tulee taas uudestaan, Nättinen pääsee tulemaan kävelemään sinne aivan perille asti. Ja maalin kattoo Julius Nättinen 2-3. Julius Nättinen pääsee keskeltä purjehtimaan vapaasti ja rystyltä maalin kattoon. Hyvin pehmeät kädet on Julius Nättisellä. Se nähdään tuossa paikassa. Ei paljon anna armoa, kun paikka tulee. Osaa käyttää sen siellä. Kyllä, nyt siinä pelaa Timo Niemi nyt kyllä erittäin huolimattomasti tuon kiekon. Päätypomppu pääsee tulemaan sinne maalin edustalle asti ja raasti tyhjiin. Oi. Helppoa ja harmittavaa. Kyllä ilmaisen maalin JYP Akatemia tuohon paikkaan saa. Ja kyllä nyt tuli Hokille ylimääräisen kova iltapuhde.